Olen Teuvo Hakanen, maaseudulla asuva pienyrittäjä Ylöjärveltä. Mielestäni koko Suomen pitää olla sellaisessa kunnossa, että työtä tekemällä jokainen pärjää. Pitkä kokemus rekan ratissa on opettanut minulle, että Suomi on pienten teiden maa. Liikenneväylien pitää olla kunnossa, näin saadaan kaikki voimavarat käyttöön. Pienyrittäjänä tiedän, että eri kokoisia yrityksiä tarvitaan. Yritysten toimintaa pitää helpottaa ja byrokratiaa purkaa. Bioenergian käytön lisääminen on ympäristöystävällistä ja tuo työpaikkoja. Uusiutuvan kotimaisen energian käyttö työllistää minua. Tulevaisuudessa se voi työllistää myös sinua. Yhteisten asioiden hoitaminen vaatii työtä. Olen valmis kunnallispolitiikassa ja yrittäjäjärjestössä tekemäni työn jatkamiseen eduskunnassa. Sinun hyväksesi. Hyvinvoinnin edellytykset pitää olla kunnossa koko maassa. Kun yritykset voivat hyvin, niin työntekijät ja perheetkin voivat hyvin. Laitetaan yhdessä Suomi kuntoon.